Ja näin päättyy lauantain lähetys täällä Ykkösverkossa. Sunnuntai-iltapäivänä kello 14.30 MTV tarjoaa Doris Dayn aina yhtä piristävää seuraa elokuvassa Valtameren romanssi. Tervetuloa silloin taas mukaan. Ja nyt hyvää yötä. To sleep a moment on the road, I will steer for you. And if you wanna work the street alone, I'll disappear for you. If you want a father for your child, or only wanna walk with me a while. Across the sand, I'm your man. If you want a lover, I'll do anything.
anything that you ask me to. And if you want another kind of love. Mm-hmm.